Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa, rakkaat ystävät. And welcome into our Calling Help for Animal Kingdom meditation. Sydämellisesti tervetuloa tähän mietiskelyyn, jossa kutsumme eläinkunnalle apua. Master D.K. says, the animal kingdom has a peculiar relation to the fourth kingdom in nature. Mestari D.K. sanoo, eläinkunnalla on erityinen suhde luonteeltaan 4. valtakuntaan. And the unfolding of the animal consciousness proceeds along lines paralleling. Eläintietoisuuden avautuminen etenee rinnakkaisten linjojen mukaisesti, yet dissimilar to that of the human being who is beginning to respond to the kingdom of souls, the fifth kingdom. Mutta kuitenkin erilainen kuin ihmiselle, joka alkaa vastata sielujen valtakuntaan, 5. valtakuntaan. It is the karma and destiny of the fourth kingdom to be the impressing agent for the third. 4. valtakunnan karma ja kohtalo on olla vaikuttava tekijä 3. The problem is complicated, however, by the fact that the animal kingdom antedates the human. Ongelmaa monimutkaistaa kuitenkin se, että eläinkunta edeltää ihmistä. And had therefore generated a measure of karma, both good and evil, prior to the appearance of mankind. Ja oli sen vuoksi tuottanut jonkin verran karmaa sekä hyvää että pahaa ennen ihmiskunnan ilmentymistä. The impressing process carried forward by humanity is modified and often negated. Ihmiskunnan jatkama vaikuttava prosessi on muuttunut ja usein kumottu. Let us realize that all the kingdoms have a relationship to a particular planet. Huomioikaamme, että kaikilla luomakunnilla on oma erityinen suhde joihinkin planeettoihin. The animal kingdom, the third kingdom in nature, has the relationship the moon and Mars. 3. luomakunnalla, eläinluomakunnalla, on erittäin syvä suhde kuuhun ja Mars-planeettaan. Note that all the planets have a close relationship to all the kingdoms. Huomaamme, että kaikilla planeetoilla on kuitenkin läheinen suhde kaikkiin luomakuntiin. But this relation should not be confounded with the planetary race. Mutta tätä suhdetta ei pidä sekoittaa planeettasäteisiin, or with the fact that some of the planets are considered as sacred planets and some are not. Eikä myöskään siihen, että joitakin planeetoista pidetään pyhinä planeettoina ja toisia ei. As we know that the moon and the Mars are not considered sacred planets. Ja kuten tiedämme, kuuta ja Marsia ei pidetä pyhinä planeettoina. But let us realize that some relationship from third kingdom of nature with the third initiation, mutta huomatkaamme yhteys 3. luomakunnan ja 3. vihkimyksen välillä when we study the planets, kun opiskelemme planeettoja. At the third initiation, the moon and Mars struggle to assume ascendancy, and there is the battleground. 3. vihkimyksessä kuu ja Mars kamppailevat nousevan aseman saamiseksi, ja siitä tulee se suuri taistelukenttä. Hence at the great transfiguration, the body is transfigured as the indication of triumph. Siksi suuressa transfiguraatiossa keho muunnetaan osoituksena voitosta. So then we here see that the moon and Mars are working their ways in animal kingdom to all the time also refine the substance in the body of the animal kingdom. Ja tässä huomaamme, että kuu ja Mars työskentelevät myös taustalla siten, että eläinkunnan kehot tulevat hienojakoisemmiksi. But in the animal kingdom, the first dim indication of sorrow and pain is seen.
Eläinkunnassa nähdään surun ja tuskan ensimmäiset himmeät merkit. Whilst in the higher and the domesticated animals, these two educating processes are still more clearly indicated. Kun taas ylemmissä ja kesyissä eläimissä nämä kaksi kasvatusprosessia osoitetaan edelleen selkeämmin. All of those who have animals know that animals can be very sad. Kaikki, joilla on eläimiä, tietävät, että eläimetkin voivat olla hyvin surullisia. It is related to the heart development. Se liittyy sydämen kehitykseen, but also the mind which starts to recognize differences, mutta myöskin mieleen, joka alkaa huomioida erilaisuuksia. Man's work with the animals is potent in results. Ihmisen työ eläinten kanssa on tehokasta and will lead eventually to a reopening of the door into the human kingdom ja johtaa lopulta uudelleen oven avautumisen ihmiskuntaan. So then when the hierarchy was established, the door to human kingdom from animal kingdom was closed for a while. Silloin kun hierarkia aloitti työnsä, niin suljettiin tuo ovi eläinkunnasta ihmiskuntaan hetkeksi. And that was because we had already a lot of karma to solve and balance. If we would have been, or if it would have been let from animal kingdom, these young souls to be entered in would have been causing still more karmic relationships to be balanced, and that's why the door was temporarily closed. Silloin suljettiin ovi juuri sen tähden, että jos nämä lapsisielut olisivat vielä päässeet eläinkunnasta ihmiskunnaan, niin olisi tuonut niin paljon taas karmallista painolastia, että siksi tuo ovi suljettiin vähäksi aikaa. Some of the work already done by man has outstripped divine expectation. Osa ihmisen jo tekemästä työstä on ylittänyt jumalallisen odotuksen and may warrant a hastening of the plan ja saattaa olla perusteltua suunnitelman nopeuttamiseksi. So this all our work that we are considering animals as not exactly like equals, but also those that they are living beings who has to be protected and supported by the law. This is something which is growing in many countries. Tuo, että eläimiä jo aletaan suojella lain kautta, niin on osoitus juuri siitä, kuinka monissa maissa jo tuo tullaan, että huomioidaan, että eläin on olento, elävä olento. And thus our work is to try now to help humanity to understand and protect animals in this turmoil that we are also in. Ja se, että meidän työ liittyy juuri siihen, että pyrimme avustamaan ihmiskunnassa ymmärryksen kasvua tässä suuressa kaauksessa, jota menemme juuri läpi. Let us realize that when there is nature which is heart, it is not about the cruelty of the heart. Huomioimme sen, että jos luonnossa tapahtuu jotain, niin se ei ole sydämen julmuutta. It is just cruel circumstances. Ne ovat vain julmia olosuhteita. But when we humans are treating animals wrongly, that is cruelty of the heart. Mutta kun me ihmiset kohtelemme eläimiä väärin, se on sydämen julmuutta. We try expand and support, strengthen the love between humanity and animals. Pyrimme nyt vahvistamaan ihmiskunnan ja eläinkunnan rakkautta toisiinsa.
there are just amazing, fantastic stories of the animals, and which are showing how the little being there has been gone huge steps. They are, by their actions, are already like equal to human, but they are still bound in their animal form. On paljon ihmeellisiä ja fantastisia tarinoita, jotka kertovat eläimistä, joka osoittaa, että ne ovat jo ihmiskunnan tasolla, mutta vielä sidottuja eläimen kehoon. So let us go now into our meditation ja aloitamme nyt mietiskelymme. Let us align with the group. Virittäydymme nyt ryhmään. And we try to reach very high vibrational level ja pyrimme saavuttamaan korkean värähdetason. We just had full moon. Meillä vasta oli täysikuu, and this is the Holy Week. Tämä on pyhä pääsiäisen viikko. So we can align with all this which is teaching us about love. Virittäydymme kaikkeen siihen, mikä opastaa meitä rakkauteen. And we can imagine how the group is standing in the sacred circle. Näemme, kuinka ryhmä seisoo pyhässä piirissä. And we try to reach as high point as possible. Ja pyrimme saavuttamaan niin korkean tietoisuuden tason kuin mahdollista. Let us be aligned with the triangle work. Virittäytykäämme kolmiotyöhömme with our triangles. And we send love and light through these triangles. Lähetämme rakkautta ja valoa näiden kolmioiden kautta. And also align with the network of triangles around the world. Virittäydymme kolmioiden verkostoon ympäri planeetan. And with the plan as it is held in hierarchy, ja suunnitelmaan, jota hierarkia ylläpitää. Draw the energy from your solar plexus to the heart, and just imagining how the third and fourth animal and human kingdom are emerged. Vedämme energian solarplexuksesta sydämeen ja samalla näemme, kuinka kolmas ja neljäs eläin- ja ihmiskunta yhdentyvät.
let us align with the mission of the Christ. Virittäydymme nyt Kristuksen missioon, to bring heaven to earth, jossa tuomme taivaan maan päälle, and peace between all the kingdoms, ja rauhan kaikkien luomakuntien välille. Let us say together, sanokaamme yhdessä, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us align with all governments in every country. Virittäytykäämme kaikkiin hallituksiin jokaisessa maassa. We align with the law-making process. Virittäydymme nyt lakiprosessin muodostumiseen. Let us link ourselves up with the Lords of the Masters. Virittäydymme mestareiden loosiin. With the brotherhood for which we are working. Veljeskuntaan, jonka puolesta työskentelemme. Visualize those masters of whom you know and raise your vibration higher still. Visualisoi kaikki ne mestarit, jotka tunnet, ja kohota tietoisuuttasi yhä korkeammalle. We connect up, if possible, with the Johans and with the Manu. Virittäydymme, jos mahdollista, Johaneihin ja Manuun, according to the line of politics with which we are now working. Tuohon poliittiseen linjaan, jonka kautta nyt työskentelemme. Let us visualize a triangle which is formed by Master Rakochi and Master Jupiter and Manu. Visualisoimme kolmion, jonka muodostaa mestari Rakochi, Jupiter ja Manu. Master Jupiter and Master Rakochi hold in their hands the reins of government and for continents and nations. Mestari Jupiter ja mestari Rakochi pitävät käsissään maan osien ja kansakuntien hallintoja. And thus guiding even if unknown their destinies, ja siten ohjaavat
näiden maiden kohtaloita vaikka tuntemattomanakin. They impress and inspire statesmen and rulers. He vaikuttavat ja inspiroivat valtiomiehiä ja hallitsijoita. They pour forth mental energy on governing groups. He vuodattavat henkistä energiaa hallitseville ryhmille, and thus bring about the desired results wherever cooperation and receptive intuition can be found. Täten saavuttaen toivottuja tuloksia missä tahansa ajattelijoiden keskuudessa löytyy yhteistyötä ja vastaanottavaa intuitiota. And Master Rakotsi is working towards the west and Master Jupiter towards the east. So let us hold that triangle very clear. And we are aligning with that. Pidämme tuon kolmion selkeänä ja virittäydymme siihen. And we will use this when we have the private moment of invocation and prayers. Ja käytämme tätä kolmiota, kun meillä on tuo henkilökohtainen rukoushetki ja invokaation hetki. Let us remember, muistakaamme, he for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetäänkin hänen nimissään, vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Remember this when you have your private invocation. Ja muista tuo, kun sinulla on henkilökohtaisen invokaation hetki. Let us link now with the Deva who guards and protects the animal kingdom. Virittäytykäämme nyt siihen suureen Deva-olentoon, joka vartioi ja suojelee eläinkuntaa. Let us invoke the soul of animal kingdom and so bring about its freer expression upon the physical plane. Kutsukaamme eläinkunnan sielua ja siten tuokaamme sen vapaampi ilmaisu fyysiselle tasolle. We invoke state officers, government workers everywhere, by the increased inflow of the Christ principle of love. Me kutsumme valtion virkamiehiä ja hallitusten työntekijöitä kaikkialla lisääntyen Kristusprinsiipin rakkaudella. The Christ principle of love, which will express itself in world, in understanding, goodwill and cooperation, joka ilmaisee itseään maailmassa ymmärryksenä, hyvänä tahtona ja yhteistyönä.
We hold clear the triangle of Master R, Rakotsi, Jupiter and Manu. Ylläpidämme kirkkaana kolmiota Rakotsi, Jupiter ja Manu. We demand spiritually of creating loving and caring laws for to protect our smaller brothers and sisters in animal kingdom. Me henkisesti vaadimme, että rakkaudellisia ja huolehtivia lakeja tullaan luomaan pienempien veljien ja sisarien eläinkunnassa suojelemiseksi. Let us set up of a vibration within us of such potency that it will magnetically attract a response from the waiting, watching hierarchy. Kohottakaamme värähtelymme sisimmässämme niin voimakkaaksi, että se herättää magneettisesti vastauksen odottavassa ja seuraavassa hierarkiassa. Bring about a much closer and understanding rapport between human and animal, jotta saadaan aikaan paljon läheisempi ja ymmärtäväisempi yhteys ihmisten ja eläinten välillä. And now, dearest friends, let us have the private moment of invocation and prayers for 3 minutes. Ja nyt meillä on 3 minuutin henkilökohtainen hiljainen hetki rukouksille ja omille invokaatioille. 3 minutes.
we call the angels of the hierarchy and of the Christ to carry forth our work and our call to help him animal kingdom. Me kutsumme hierarkian ja Kristuksen enkeleitä viemään eteenpäin työtämme ja kutsuamme auttaa eläinkuntaa. Let us visualize how our call will descend into the consciousness of the statesmen and in law. Visualisoikaamme, kuinka työmme laskeutuu valtiomiehien ja valtion työntekijöille, niin että lait voisivat muodostua. And also we can imagine how in United Nations also this is going to change strongly the awareness how the animals has to be treated, niin että myös yhdistyneissä kansakunnissa muodostuu voimallisempi ymmärrys, kuinka eläimiä tulee kohdella. Let us now visualize that our work will carry forth. Light is going to shine over the animal kingdom. Näkäämme, kuinka työmme jatkuu ja voimistuu niin, että valo loistaa eläinkunnan ylle. The loving understanding, global understanding, and the understanding between the kingdoms is strengthened. Rakkaudellinen ymmärtäminen, yhteistyö ja syvempi ymmärrys eläinkunnan ja ihmiskunnan välillä tulee vahvistetuksi. And peace between the two kingdoms, ja rauha kahden luomakunnan välillä. And now, dearest friends, for the end we will have a little slideshow which is indicating the love between animals and human kingdom. Tähän loppuun meillä on pieni diasarja, jossa ilmenee rakkaus eläinten ja ihmisten välillä. And let us bring forth all the love we can, pour it out, so that there would not be anywhere sad animals, niin että missään ei olisi surullisia eläimiä. And let us, our heart, be opened, and let us become the pure channel for the care and love between animals and humans. Ja nyt avautukoon sydämemme niin, että puhdas rakkaus ilmenee ja vahvistaa rakkauttamme eläinten ja ihmisten välillä.
So to this end we will say this mantra. Whatever we do, may it be for Christ's sake and for the glory of His name. Ja tähän loppuun sanomme tuon mantran, mitä tahansa teemmekin, Kristuksen tähden ja hänen nimensä kunniaksi. And we imagine to the end beautiful spiritual peace above the world. Näkäämme tähän loppuun vielä kaunis rauhan henki kyyhkyneen maailman yllä. And we bring forth the call for the peace to the world. Ja tuomme ja kutsumme eteenpäin rauhaa maailmalle. Thank you, dearest friends. Thank you for your presence and participation. Kiitämme te jälleen, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. And now the rest of the week we have the Easter process. Ja nyt loppuviikkoon sitten liittyy pääsiäiseen. Tomorrow we have the Holy Communion. We start with at 7 p.m. GMT. Ja aloitamme sitten huomenna kello 22 pääsiäisen ehtoollisella. And you can prepare for yourself a chalice of communion wine or some communion liquid. Ja voitte varata itsellenne joko ehtoollisviiniä tai jotain muuta ehtoollisjuomaa. And then a piece of bread ja palanen leipää. So have a beautiful day, beautiful night, who go to sleep, and let us meet again tomorrow. Lots of blessings and love. Oikein ihanaa yötä kaikille huomiseen ja paljon rakkautta ja siunauksia. Now namaste from Finland ja namaste täältä etelästä.